voin sanoa tietysti kuuluvani tähän mainittuun Napster-sukupolveen ja kiinnostukseni tekijänoikeuksiin alkoi silloin noin 2-13-vuotiaana, jolloin ruvettiin käymään oikeutta Napsteria vastaan, että sikäli osui kyllä siihen kategoriaan, mutta tosiaan niin kuin piraateille tässä ehkä tärkeimpänä tavoitteena tai kiireellisimpänä tavoitteena olisi nyt se, että muutettaisiin lakia sillä tavalla, ettei yksityishenkilöihin voida kohdistaa kohtuuttomia toimenpiteitä. Eli se, että niin kuin kenenkään kotirauhaa ei voida rikkoa, kenenkään kotiin ei voida mennä tekemään kotietsintää ja takavarikkoa sen takia, että epäillään yhden CD-levyllisen hetkellisestä jakamisesta ihan riippumatta epäilyn iästä ja sukupuolesta. Ja tämä aloite auttaisi nähdäksemme siinä, että nämä toimet jatkossa kohdistettaisiin tavallisten yksityishenkilöiden sijaan tällaisiin suuriin merkittäviin toimijoihin. Ja täytyy muistuttaa siitä, että siis oikeusvaltiossa aina on niin, että tällaisia hyvin vähäisinä pidettäviä tekoja ei voida tutkia raskailla tutkintakeinoilla silläkin uhalla, että ne teot sitten jää selvittämättä. Että näinhän meillä on, että poliisilla on, pitää olla tietyllä tavalla vakava rikos, että voi, siinähän on erilaisia asteikkoja, että kotietsinnä voi tehdä tietyistä rikoksista ja puhelinkuuntelua voi tehdä tietyistä rikoksista, ja jos ei ole niin vakava rikos, niin sitten sitä tutkintakeinoa ei vaan voi käyttää. Sitten ehkä käytetään muuta tutkintakeinoa tai sitä rikosia selvittämättä, mutta se on silloin se yhteiskunnan valinta, että katsotaan, että se teko on niin vähäinen, että kun meillä on kuitenkin syyttömyys olettama, niin ei lähdetä sitten ihmisten kimppuun raskailla tutkintakeinoilla, sellaisten ihmisten kimppuun, jotka saattavat olla syyttömiä. Ja sitä olen kyllä eri mieltä, että tämä aloite laillistaisi piratismin, että tähän lähinnä palauttaa lainsäädännön vuoteen 2006 uudistusta edeltävälle tasolle, ja ei tietääkseni piratismi silloinkaan ollut laillista. Että enemmänkin tässä nyt näihin ylilyönteihin puututaan, eikä olla suinkaan laillistamassa piratismia. Ja tosiaan voisin toistaa nämä tässä äsken esitetyt toivomukset, että eduskunnassa ensinnäkin todellakin olisi monipuolinen kuuleminen, mahdollisimman monia eri tahoja kuultaisiin. Ja sitten se just, että ei käsitellä tätä pelkästään yhtenä blokkina, että jos sieltä löytyy joku pieni juttu, niin se kokonaan yllätä, vaan katsotaan jokainen kohta erikseen, että voiko tämän hyväksyä, voiko tämän hyväksyä, voiko tämän hyväksyä. Mutta enpä nyt sen enempää nyt tähän tällä kertaa, kun aikaa.